vai kaikki? No siis oppii näitä tansseja. Niin, niin. Että tota, siinä on paljon uutta maksuttavaa. Että joo. Kovasti otettu duunia kyllä. Joo. Joo, me ollaan kyllä harjoiteltu tosi paljon, että meillä oli tälläkin viikolla 28 tuntia laskin tuossa noin, että tuli treenitunteja. Okei. Se on aikamoinen määrä. Joo, mutta Katrin kunto kestää vai? Siinähän seisoo. Niin, kyllä meillä on vielä jäljellä toistaiseksi ainakin. Ei, sulla ei ole noupattu nyt tähän. Ei. Okei. Pari vähän kahvia juotu, mutta se on sitä ainoa. Mutta mikä on ollut sitten ihaninta, ilahduttavinta? Jotenkin tutustua siihen tai löytää omasta kehosta ainakin sellaisia lihaksia, mitä tuntuu, ettei koskaan käyttänyt. Okay. Jotenkin, että se keho tuntuu niin kuin jotenkin erilaiselta ja se mitä niin kuin liike antaa. Jotenkin Kia on löytänyt, ainakin saanut mut löytämään uusia osa-alueita. Tuossa selittää sitä. Joo. Oletko sä tanssinut sitten? No mulla on jotain semmoista hip-hop-taustaa nuoruudesta pikkasen, en mä usko, että sitä voi laskea hirveästi tähän. No sitten se on hyvin vähäistä jo, mutta siis niin kuin tota, sitten jossain no, kansallisopera-operetissa vähän valssia. Miten hei sitten tämmöisellä musiikki-ihmisellä, niin tämä rytmitajuja tai tämä musiikin kuuntelu, niin onko se erilaista sitten tämmöisen, joka ei ole musiikin kanssa tekemisessä? No itse asiassa mulla on ollut muusikkoa jonkun verran tässä mun TTK-matkan aikana, niin täytyy sanoa, että heissä ei ole mitään yhtä niin kuin samanlaisuutta. Okay. Kaikki on ollut kyllä tosi erilaisia, että osa kuulee musiikin tosi hyvin, osa taas välttämättä ei, mutta siis Valterilla on ihan loistava musiikin ymmärrys ja semmoinen niin kuin tulkinta, miten hän kuulee musiikista erilaisia kohtia esimerkiksi. Niin mehän ollaan joskus, siis tämä valssikin tuli sillä tavalla, että me tosi paljon puhuttiin, että mitä me kuullaan vaikka jotkut kohdat ja Valteri antoi, että hei, musta tuntuu, että tässä olisi kiva näin ja noin. Että kyllä niin kuin hänellä on äärettömän hyvä semmoinen musiikillinen ymmärrys tähän tanssiin. Mutta ei se välttämättä ole automaatioasia. Okei, mä oon ajatellut. Ei välttämättä. Miksi sitten olit niin suuri tai niin kuin tällaista? No siis me puhuttiin vähän tosta, siis, että se koettiin sillä tavalla, että me ei ehkä päästy avaamaan tuossa insertissa sen jälkeenkään, kun siinä teemana oli, niin kuin, että joku muisto tulee tässä, niin kuin Kia oli tässä, että se muisto, että se on niin kuin joku mahdollisesti edesmennyt ihminen ja niin kuin luopumisesta ja tällä tavalla, niin sit jotenkin, että musta se niin kuin, koen itse taas, että se niin kuin istui siihen kokonaisuuteen, että tavallaan niin kuin, niin, ehkä olisi pystynyt paremmin niin etukäteen avaamaan sitä, että mistä tässä on kysymys, niin me se ajateltiin. Niin, ettei se ole kauheasti jännittänyt toi. Siis kyllähän tuolta joka kerta jännittää, mutta kyllä se yrittää sitten niin sen liikkeen ja niin sen tanssin kautta saada ulos sen jännityksen. Aina niin muutenkin esiintyessä. Niin me oikeastaan tuo oli se meidän teema tähän tanssiin, että me oltiin vähän ehkä sellaisessa omassa murheessa. Tai ei välttämättä, murhekin on väärä sana, mutta meillä oli vähän sellainen niin kuin melankolinen ajatus tähän meidän valssiin. Okay. Ja mun mielestä sitä me lähdettiin tosi hienosti tulkitsemaan tekemään, että et sinänsä harmi, että se ajateltiin niin, että siinä on murhe jostain askeleestaan muista. Että kyllä niin kuin Valtteri tulkitsi sitä, mitä me oltiin yhteisesti ajateltu. Okay, joo. No mikä se nyt, onks, mitä odotuksia nyt sitten? Onko jotain tanssia, mitä se erityisesti odotat? Ensi viikolla olisi tarkoitus repästä sitten ihan toiseen laitaan, että nyt pistetään bileet pystyyn. Okay. Meillä on siis semmoinen totaali niin kuin oikein ikivihreä klassikko. Ja se on se ei ehkä bileet, mutta sellainen niin kuin meillä on tosi hassutteleva se meidän teema. Okay. Ja biisi on kyllä semmoinen, että sitä ei voi niin kuin välttämättä kuunnella ilman, että tulee hymy kuulille. Nyt jää odottamaan. Joo. Mutta sellainen biisi, että jokainen suomalainen todennäköisesti kyllä tämän kappaleen tietää. Ja sitä kautta me ollaan lähdetty, meillä on tämmöiset vähän roolihahmot tässä näin. Ja lähdetään kyllä hauskuuden kautta tähän seuraavaan tanssiin. Nyt oltiin vähän vakavamielisempi ja nyt sitten mennään vähän hauskuuden edelleen. Joo, kuulostaa hyvältä. Lykkyä. Kyllä.